Hyvänetti, mutta katsotaan niitä vanhoja juttuja uudestaan. Joo, one more time, vielä kerran. Joo, mä kysyn, mikä ammatti ja missä hän on töissä ja mitä hän tekee. Odota. Pieni hetki. No niin, esimerkiksi. Ei mitään. Esimerkiksi tämä. Joo. Esimerkiksi. Dattari. Joo. Joo. Hänen ammatti koko. Hänen ammatti on lääkäri. Joo. Hänen ammatti on lääkäri. Kyllä. Missä? Missä hän on töissä? Missä sairaalassa? Joo, puhu koko lause. Hän on tai lääkäri on. Lääkäri on. Okay. Lääkäri on. Joo. Toisa sairaalassa. Sairaalassa. Okay. Yksi paikka. Sairaala. Joo. Sairaala. Yksi. Vielä. Yksi paikka sairaala, okei. Okay. One place. Joo. Kaksi. Kaksi sai. Joo. Joo. Toinen, second place. Toinen paikka. Joo. Toinen paikka. Kyllä. Toinen paikka. Missä? Sairaalassa, okei. Okay. Vielä. More. Sairaalassa. Joo. More paikka. More paikka. Mä en tiedä. Terveyskeskus. Kiitos, kyllä. Te missä? Kysymys on missä? Terveyskeskuksessa. Kyllä. Joo. Terveyskeskuksessa. Terveyskeskuksesta. Voi apua, mikä sana? Apua, joo. Terveyskeskuksessa. Joo. Terveyskeskuksessa. Terveysasema. Missä? Terveysasema. Missä lääkäri on töissä? Asemalla. La. Joo. Siinä? Joo. Asema. Station. Asema. Joo. Poliisiasemalla. Joo. Joo. Paloasemalla. Ja terveysasemalla. Joo. Okei. Hyvä. Joo. Mitä lääkäri tekee? Lääkäri. Mitä lääkäri tekee? Auttaa ihmiset. Hyvä. Lääkäri auttaa ihmisiä. Joo. Ihmisiä, kyllä. Lääkäri auttaa koko ihmisiä. Hyvä, ihmisiä, joo. Onko sinun ammatti lääkäri? Oletko sinä? Minun ammatti on insinööri. Okei, okay. Joo. Joo, mun ammatti. Mun ammatti on insinööri. Joo, missä
Missä sä olet töissä? Terveyskeskuksessa? Ei. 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 Joo. Internet di insinori. Okay. Network engineer. Oletko kotona töissä? Kotona? Ei ole. Joo, mikä ei paikka? Ole. Mikä paikka? Joo. Company. Okei, mä olen töissä yrityksessä. Yrityksessä. Joo. Yrityksessä. Yrityksessä. Firmassa. Firmassa. Joo. Onko pieni firma vai iso firma? Iso. Okei. Okay. Hyvä. Isossa. Missä? Isossa yrityksessä. Yrityksessä. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Ei sairaalassa. Ei. Ei sairaalassa. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Lääkäri. Entä tämä? Mikä ammatti? Sairaanhoitaja. Hyvä. Missä sairaanhoitaja on töissä? Töissä hän tekee. Okei. Okay. Hän auttaa. Hän auttaa ihmisiä. Joo. Kuuntele. Missä? Joo. Missä? Sairaalassa. No niin, joo. Ku hänen ammatti on sairaan hoitaja. Okei. Okay. Joo, hän on töissä. Hyvä. Sairaalassa. Terveyskeskuksessa. I think your favorite this one. Sinun lempisana. Joo. Terveyskeskuksessa. Kyllä. Terveyskeskuksessa. Okei. Okay. Mitä sairaanhoitaja tekee töissä? Mitä hän tekee? Hän tekee, okay, auttaa ihmisiä. Kyllä. Ja myös hän auttaa lääkäriä. Hyvä. Lääkäriä. Kyllä. Joo. Hän auttaa lääkäriä. Joo, ja ihmisiä. Ihminen sairaalassa on potilas. Potilas. Joo. Potilas. Kyllä. Joo. Potilas. Joo. Jos minä olen sairaalassa, minä olen potilas. Joo. Potilas. Joo. Lääkäri auttaa potilaita. Potilas yksi. Joo. Potilaita paljon. Joo. Potilaita, kyllä. Lääkäri auttaa potilaita. Joo. Ja sairaanhoitaja auttaa potilaita. Potilaita, kyllä. Okei. Okay. Ja vauva syntyi. Kuka auttaa? Kuka auttaa syntymään? Kätilö. Olga, kiitos. Kyllä, kätilö. Hänen ammatti on kätilö. Kätilö.
Kattilö. Kattilö. Ei kattila. Ei kattila. I can show. Mä voin näyttää, että kattila. Odota. Mä näytän teille, mitä tarkoittaa kattila. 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 Joo, siinä on keittiössä. Kitchen, kitchen. Keittiössä kattila. Kattila. Kyllä. Kattila, ei kattila. Kättilö. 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 Joo. Hän on töissä. Hän on töissä. Synnytys. Syntyä. Synnytysosastolla. Joo. Sairaala. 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 Hospital. Synnytysosasto. Ymmärrätkö? Ei. Synnytysosasto. Joo. Osasto. Joo. Synnytys. Lapsi syntyy. Vauva syntyy. Joo. Okei. Okay. Missä kätilö on töissä? Synnytysosastolla. Hyvä. Osastolla. Joo. Joo. Kiitos paljon. Kyllä. Hän on töissä synnytysosastolla. Joo. Kyllä. Synnytysosastolla. Mitä kätilö tekee töistä? Joo. Kätilö. Hän auttaa nainen. Joo, nainen. Okei, okay. Nainen, yksi nainen. Joo. Naiset. Joo. Ihminen, ihmisiä. Nainen, naiset, naisia, naisia, joo, naisia. Joo, kyllä, hän auttaa naisia, joo, kyllä, ja myös hän auttaa lapsia, vauvoja, auttaa lapsia, vauvoja. Kyllä. Kyllä, vauvoja. Onko sulla vauva? Koko? Sinulla joo, vauva? Joo. Joo. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Onko tyttö? Kuopus. Ei ole. Tudita. Ei kuopus. Ei, se on vauva. Ei. Vauva. Vauva. Joo. Ei kuopus. Kuopus ei. Kuopus. Kuka on kuopus? Joo. Monika, tervetuloa. Mulla on 4 lasta, okei? Okay? Mulla, minä. Mulla on 4 lasta. Joo. Karina ei kuopus. Karina on 18 vuotta. Okei. Okay? Victoria 15 vuotta, ei kuopus. Joo. Kyllä. Anton, 10 vuotta, ei kuopus. 4. lapsi, 4. Helmi. Helmi on 1-vuotias tyttö. Tämä on kuopus. Kyllä, kyllä. Joo. Jos ei Helmi, 3. Esimerkiksi 3 lasta, okei. Okay. 3. Joo. Tämä on kuopus. Tämä. Ymmärrän. Joo. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Onko sulla lapsia, Monika? Onko sulla lapsia? Ei ole. Minulla ei ole lasta. Joo. Ei. Mulla ei ole lapsia.
Mulla ei ole lapsia. Ei ole lapsia, joo, joo, kyllä. Kätilö? Minulla on kissaa. Kissa. Hei. Minulla kissa on neljä kissaa. Kissa. Okay. Joo, neljä kissaa, kyllä, kyllä. Kätilö auttaa lapsia, vauvoja. Vauva, vauvoja. Baby. Babies, vauvoja, kyllä. Hyvä, hyvä. Seuraava. Seuraava. Next. Joo. Tämä. Mikä ammatti? Mikä ammatti? Olga. Anita. Ei ole. Tämä ei ole lääkäri. Terveydenhoitaja. Terveydenhoitaja. Kiitos. Hyvä. Jep. Joo. Mikä ammatti? Hänen ammatti on terveydenhoitaja. Joo. Ei sairaala. Ei. Mikä paikka? Olka, missä hän on töissä? Ehkä lastenneuvolassa. Joo, kyllä. Neuvolassa. Joo, lastenneuvolassa, kyllä. Kyllä. Hän on töissä lasten lapsi lasten neuvolassa. Koko pimpissä. Ymmärrättekö? Lasten neuvola. Lasten neuvolassa. Joo. Lasten neuvola. Tämä lapsi. Ei lapsi. Ole sairas. Ei. Joo. Joo. Terveydenhoitaja antaa rokotuksen. Rokotuksen. Okei? Okay? Joo. Joo. No, mutta lapsi on terve. Terve. Joo. Joo. Okei, okay. Tämä ei ole sairaala. Ei. Joo. Lasten neuvola. Kyllä. Joo. Koko? Ymmärrätkö? Joo. Okei. Okay. Mitä hän tekee? Hän antaa. Antaa rokotuksen. Rokotuksen. Joo, lapselle. Kato tämä. Rokotuksen. Joo. Rokotuksen lapselle. Kyllä, kyllä. Joo. Onko okei? Okay? Okay. Rokotus? Vaccination? Yeah. Joo. Joo. Okei. Okay. Yeah. Hyvä. Hyvä. Terveydenhoitaja. Joo. Kyllä. Lapset. Joo. Okei. Okay. Tämä ja tämä. Kaksi naista. Joo, kaksi naista. Okei. Okay. Mikä ammatti? Mikä ammatti? Opettaja. Hyvä. Lasten tarhan opettaja. Joo. Hänen ammatti on lasten tarhan opettaja. Lasten tarhan opettaja. Tarhan opettaja. Lasten tarhan opettaja. Lasten tarha. Lasten tarha. Päivä koti. Päivä koti. Joo. Lasten tarha. Päivä koti. Joo. Joo. Okei. Okay. Missä hän on töissä? Missä lasten tarhan opettaja on töissä? Päiväkodissa. Päiväkodissa, kyllä. Kyllä. Hän on töissä.
Hän on töissä. Päivä kodissa. Joo. Mitä hän tekee? Mitä hän tekee? Mitä hän tekee? Hän on opettaa lasten. Opettaa lapsia. Lukee. Joo, opettaa. Hän opettaa lapsia pieniä. Joo. Joo, tämä sana lukea. Lukea, kyllä. Lukea. Hän. Mitä hän tekee? Hän lukee. Lukee. Kirjaa. Kirjoja. Kirja yksi. Kirjoja. Kirjoja. Joo. Kirjoja. La. Lapsille. Joo, keille. Lapsille. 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 Lapselle. Yksi. Lapsille. Lapsille. Yksi. Lapse. Okei. Okay. Yksi. Lapsille. Joo. Paljon lapsia. Okei. Okay. Mitä muuta? Tämä. Okei. Okay. Lukea. Tämä. Mikä sana? Leikkiä. Leikkiä, kyllä. Joo. Leikkiä. Okei. Okay. Mitä lasten tarhan opettaja tekee töissä? Hän leikki lasten kanssa. Hyvä, kiitos paljon. Hän leikki lasten kanssa. Kyllä. Okei. Okay. Entä tämä? Mitä lastentarhan opettaja tekee töissä? Nukuu. Hän väitä lapsen nykymen. Hyvä, kiitos. Joo. Hän laittaa lapset, kaikki lapset nukkumaan, kyllä. Oho, pieni hetki, nukkumaan, joo. Kyllä. Joo, ehkä laulaa. Ehkä laulaa lastentarhan opettaja ennen, ennen kuin lapsi nukkuu. Kyllä. Okei, kaksi naista. Lastentarhan opettaja ja mikä ammatti? Kaksi. Yksi, okei. Ja tämä. Ei. Olka. Maria. Anita. Riku. Joo. Lastenhoitaja. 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 Joo. Joo. Hänen ammatti on lastenhoitaja. Joo. Lastenhoitaja, kyllä. Mitä lastenhoitaja tekee? Mitä lastenhoitaja tekee? Hän hoitaa lapsia. Hyvä Emmi, kiitos, kyllä. Joo. Hän hoitaa. Hoitaja hoitaa lapsia. Töissä. Kyllä. Onko ok tämä? Onko okei? Okay? Joo. Okay. Joo. Anita? Anita, tarvitko apua? Do you need help? Ei? Ymmärrätkö? Ei. Okei. Okay. Joo. Joo. Eli tämä ja tämä lastenhoitaja auttaa lastentarhan opettajaa. Joo, tämä auttaa tätä. Kyllä, joo. Lastenhoitaja auttaa lasten
Tarhan opettajaa. Joo. Okei. Kyllä. Lastenhoitaja auttaa lastentarhan opettaja. Onko vaikea? Difficult? Joo. Kyllä. Sanat on pitkä. Timpiso, mikä on sinun ammatti? Mä oon opiskelija. Okei. Okay. Onko joo. sulla ammatti? Ei. Ei. Okei. Okay. Joo. Mm. Mulla ei. Oho. Ei ole. Ammattia. Ammattia. Joo. Mulla ei ole ammattia. Olen. Opiskelija. Joo. Mitä opiskelet? Missä sinä opiskelet? Savonia ammattikorkeakoulussa. Kuopio. Joo. Ammattikorkeakoulussa. Millä kielellä? Kieli? Suomi? Englanti? Englanti. Okei. Okay. Joo. Englannin kielellä. Kyllä. Joo. Kyllä. Suomi. Onko suomen kieli vaikea? En tiedä. Joo. Joo. En tiedä. Mä rakastan kyllä sitä suomen kieltä. Minusta se ei ole vaikea. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Päiväkoti ja tämä. Joo. Mikä ammatti? Mikä ammatti? Opettaja. Hyvä, kyllä. Hän on opettaja. Opettaja. Ammattikorkeakoulussa on lehtori. Lehtori. Joo. Lehtori. Ammattikorkeakoulussa on lehtori. Joo. Lehtori. Opettaja. Missä opettaja on töissä? Opettaja. Missä opettaja on töissä? Koulu. Koulussa. Missä? Okay. Hän on töissä koulussa. Koulussa, kyllä. Koulussa, joo. Kuka tämä on keltaisessa paidassa? In yellow t-shirt. Ei. Yes. Oppilas, kiitos Lloyd, oppilas. Kyllä. Oppilas, joo. Koulussa, oppilas, joo. Ketä tai keitä opettaja auttaa? Oppilas. Oppilaita. Hyvä. Potilaita. Potilas yksi, sairaala. Potilaita paljon. Oppilas yksi, oppilaita paljon. Joo, oppilaita. Kyllä. Opettaja auttaa. Oppilaita. Oppilaita. Joo, kyllä. Opettaja opettaa. Opettaa. To teach. Opettaa. Kyllä. Opettaa. Opettaja. Opettaa. Suomen kieltä. Esimerkiksi englannin kieltä. Englantia. Historia. Matematiikka. Anita, mikä on sinun ammatti? Mikä on sinun ammatti?
Anita? Yeah. Oletko lääkäri? Maybe you are a doctor. Ei? Opettaja. Joo. Mun? Opettaja. Mun on ammattiopettaja. Opettaja. Joo. Mä on opettaja. Mä on opettaja. Anita, missä sinä olet töissä? Missä? Where? Joo. Koulussa. Koulussa. Joo. Olen. Mä olen töissä. Töissä. Koulussa. Koulussa. Joo. Mitä sinä opetat? What do you teach? Mitä opetat? Matematiikka. Matematiikka, kyllä. Mä opetan matematiikkaa. Joo. Matematiikka. Kyllä. Minä opetan matematiikkaa. Kyllä. Tosi hyvä. Joo. Kuinka monta vuotta, Anita? How many years? 5 vuotta? 2 vuotta? 4 vuotta. Okei. Okei. Joo. Joo. Mä olen ollut. Present perfect. Mä olen ollut töissä koulussa 4 vuotta. Joo. Olen ollut. Olen ollut. Ollut. Joo. Töissä. Joo. Mä olen ollut töissä koulussa 4 vuotta. Kyllä. English, englanniksi, I have been, or I have worked, joo. Okay. Kyllä, olen ollut, kyllä. It started before, and it goes on, yes? Se oli ennen, jo ja nyt se jatkuu, kyllä. Anita, lue tämä. Mun ammatti. Mun ammatti on opettaja. Joo. Olen toisessa koulussa. Hyvä. Mä opetan matematiikkaa. Okei. Okay. Mä olen ollut toisessa koulussa 4 vuotta. 4 vuotta, kyllä. Tykkäätkö? Do you like, Anita? Tykkäätkö olla? Joo. Olla opettaja. Okei. Okay. Kyllä. Ja sinulla on paljon, paljon oppilaita. Joo. Onko? On. Yes? Joo. On ja paljon oppilaita. Kyllä. Lapsia. Joo. Okei. Okay. Tämä ei ole opettaja. Tämä auttaa opettaja. Mikä ammatti? Kuka auttaa opettaja? Help teacher. Help teacher. Help teacher. How to say suomeksi? Help. Auttaa opettaja. Apu opettaja, okay. kyllä. Apu opettaja, kyllä. Joo. Apu opettaja. Joo. Apu opettaja, kyllä. Mitä apuopettaja tekee töissä? Mitä apuopettaja tekee
Hän auta opettaja. Hyvä. Opettaja. Auta opettaja. Ja joo. Ja lapsia ja oppilaita. Ja lapsia. Niinkö? Joo. Apu opettaja auttaa opettajaa ja lapsia. Joo, oppilaita. Okei? Okay? Joo. Ei? Joo, hyvä. Kyllä. Okei. Okay. Nyt sinä näet, nähdä, to see, sinä näet vain kädet. Only hands. Joo. Mikä ammatti tämä? Tämä. You see only hands. Yes, sinä näet kädet. Joo. Mikä? Ei kun odota. Ei. Tämä. Ei. Sorry. Mä menin sekaisin. I mixed everything. Yes. Kyllä. Tämä. Sinä näet kyllä tämän. Kuka hän on? Mikä ammatti? Tämä. Nainen. Opettaja. Joo. Ei koulussa. Lehtori. En tiedä, on online teacher. Verkko opettaja. Mm-hmm. Joo. Verkko opettaja. Kyllä. Verkko. Internet. Verkko opettaja. Joo. Verkko opettaja. Kyllä. Ja tämä ei ole oppilas, kuka mies. Isot kädet, isot, joo, big hands, mies. Onko sama tämä etäopetus? Etäopetusta, mutta se on verkko-opettaja, joo. Joo. Onko sama tämä? Kyllä, hän tekee, Riku, joo. Hän tekee etätöitä. Mitä tarkoittaa? What does it mean? Tietokoneella. Joo, tietokone, computer. Tietokoneella. Joo. Etätöitä. Joo. Hän tekee töitä tietokoneella. Joo, computer. Etätöitä. Joo. It's okay? Monika? Anteeksi. Mitä verkko on suomeksi? Englanniksi? Net. Net. Ah, kyllä. Kiitos. Kyllä. Joo, internet. Net. Ah, kiitos. Joo, verkko-opettaja, kyllä. Esimerkiksi minä, for example me. Joo, verkko-opettaja, ei koulussa, joo, verkossa. Kiitos. Olen töissä, kiitos sulle, että kysyt. Hän on töissä, missä? Missä? Verkossa. Hyvä. Verkossa. Joo. Verkossa. Internetissä. Joo. Verkossa. Okei. Okay. Vimpiso. Anita. Hän on töissä verkossa. Sorry. It's okay. Joo. Okay. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kyllä. Kuka tämä on? Isot kädet, big hands, isot kädet. Kuka? Monika?
tietokone, hän on työssä tietokone kanssa. Joo, hän ei ole oppilas. Ei. Tämä on opiskelija. Opiskelija. Opiskelija, kyllä. Joo. Hän on opiskelija. Opiskelija, kyllä. Sinä olet opiskelija. Joo. Kyllä. Monika, mitä sinä opiskelet? Minä opiskelen suomen kieltä. Kieltä. Joo. Miksi, Monika? Miksi sinä opiskelet suomen kieltä? Minä pidän suomen kieltä. Kielestä. I like. Joo. Kyllä. Minä pidän suomen kielestä. Joo. On hyvä, ehkä parempi, better to say. Mä tykkään suomen kielestä. Monika? Mä tykkään suomen kielestä. Joo. It's like, you know, written language and spoken language. Joo. Tämä on hyvä. Mä tykkään suomen kielestä. Joo. Missä sä asut, Monika? Mä asun Unkarissa. Unkarissa, okei. Okay. Haluatko tulla muuttaa tänne Suomeen? Haluatko? Would you like to move? Muuttaa. Ei. Nyt ei. Myöhemmin. Later. Myöhemmin. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Vimpisa. Joo. Asutko siis Suomessa? Joo. Asun Kuopiossa. Kuopiossa, kyllä. Joo. Kuinka kauan olet asunut Suomessa? Asuin... Joo. 9 kuukautta. Okei. Okay. Olen asunut. Olen asunut. Studied before and it goes on. Se alkoi ennen, before, ja nyt se jatkuu. Joo, like present perfect in English. Mä olen asunut Suomessa 9 kuukautta. Joo, mä olen asunut Suomessa 9 kuukautta. Only 9 months and you speak Finnish. No. Kyllä, vähän. Joo, jonkun verran. Do you know what it means? Jonkun verran? No? En tiedä. Joo, I can explain. Okei. Okay. Ei paljon, ei vähän. Jonkun verran. Jonkun verran. Joo. Jonkun verran, jonkin verran. Kaksi. Joo. Ei paljon, ei vähän. Jonkun verran. Kyllä. Minä puhun suomea. Kyllä. And life is easy, I think. Sitten, on helpompi elämä. Joo, kun sinä puhut suomea. Kyllä. Okei. Okay. Mikä on sinun? Ei ole ammattia vielä. Kyllä. Kuka sinusta tulee? Kuka sinusta tulee? Ammattikorkeakoulu, okei. Okay. Joo. Miksi opiskelet? Eli mikä ammatti
Tulevaisuudessa. Joo, mitä, mitä on business suomeksi? Business. No, liikemies. Siis businessman. Businesswoman. Joo. Yrittäjä, I think. Yrittäjä. Joo. Jos sinulla on oma firma, pieni, vaikka olet yrittäjä. Joo. Yrittäjä. Joo. Yrittäjä, yrittäjä. Kyllä. Joo. Joo. Minusta tulee yrittäjä. Mm-hmm. Joo. Minusta tulee yrittäjä. Kyllä. Mä opiskelen yrittäjäksi. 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 Kyllä. Joo. Joo. Yleensä tämä lapsi sanoo, minusta tulee. Joo. Se on hyvä. Ja nyt sinä opiskelet ja sinä puhut, minä opiskelen yrittäjäksi. Joo. Yrittäjäksi, kyllä. Hyvä. Joo. Ja nyt vielä vähän puhutaan pieni hetki. Tämä. Okei. Okay. Joo. Koko. Joo. Mikä sun ammatti on? Mun ammatti on varko insinööri. Mitä tarkoittaa varko? Ai verkko. Net. Verkko. Verkko. Joo. Okei. Okay. Miksi and verkko? What do you mean? Mitä? Miksi verkko? Miksi verkko? IT. Mun ammatti. IT. Insinööri. Insinööri, joo, insinööri. IT. Varko. IT. En tiedä. Okei. IT, I think, joo. Joo, kato. Tämä voi olla IT. IT, joo. IT-insinööri. Okei. Mä oon IT-insinööri, kyllä. Missä sä oot töissä? Missä sä olet töissä? Singaporessa. Joo. Firma. Kompanissa. Yritys. Joo. Mä olen töissä. Mä olen töissä. Isossa. Big. Joo. Big. Iso, joo. Isossa firmassa. Firmassa. Joo. Kiitos. Yrityksessä. Joo. Yrityksessä. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Nyt. Sinä olet. Joo. Nyt. Sinä olet töissä. Missä sinä nyt olit? Missä sinä olit töissä? Joo. Missä? Joo. Okei. Okay. Olit. Olit töissä. Only one company. Okei. Joo. Okei, kyllä. Olet nuori, oletko? Nuori mies. Nuori? Nuori mies. Joo, 20 vuotta. Minkä ikäinen? Viisi. 25? Joo. Okei, 25. Joo, kyllä. Nuori mies, joo. Singaporessa. Nuori mies. Joo. Asutko täällä Suomessa? Ei ole. Nyt okay. Singaporessa. Singaporessa sä asut. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Kiitos. Joo. Vimpiso, missä sinä olit?
missä sinä olit töissä? Olin töissä Koreassa. Joo. Mikä paikka? Työpaikka? Kauppa? Sairaala? Terveyskeskus? Firmassa. Pieni. Okei. Pieni firmassa. Olen töissä pienessä firmassa. Joo. Pienessä firmassa, kyllä. Koreassa. Joo, Koreassa. Okei. Koreassa. Joo. Pienessä firmassa Koreassa. Kyllä. Joo. Tosi hyvä. Kuinka kauan sinä olit töissä? Kuinka monta vuotta? How many years? Mm-hmm. Joo. Tämä pieni firma Koreassa. Joo. How many years? Yeah, how long? I'm trying to remember. How many years? Seitsemän vuotta. Okay. Joo. Kato. Look, full sentence. Let's try. Kokeillaan. Mä olin töissä. Okay. Siellä. Seitsemän vuotta. Hyvä. Joo. Hyvä. Joo, olen töissä. Ja tämä loppui. Yes? End. Joo. The end. Like not anymore. Joo. Mä olin. Kyllä. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitos paljon. Joo. Joo, kiitos. Monika? Kyllä. Joo. Monika, missä sinä olit töissä? Missä sinä olit töissä? Ei nyt. Mä olin töissä kansainvälisessä yrityksessä. Okei. Kansainvälisessä. International. Yes. International. In the past, it means. Kyllä. I worked. Joo. Past. Kyllä. Monika? Kyllä. Kansainvälisessä yrityksessä. Hyvä. Yrityksessä. Joo. Firmassa. Mikä on sinun ammatti? En tiedä. Administrative, like secretary, something like that. Yes. Sihteeri. Joo. Ehkä. Maybe. Sihteeri. Kyllä. Okei. Kansainvälisessä yrityksessä. Joo. Kyllä. Kuinka kauan sinä olit töissä? Kuinka monta vuotta? Joo. 5 vuotta. Okei. Okay. Joo. Mä olin töissä siellä 5 vuotta. Joo. 5 vuotta. Kyllä. 5 vuotta. Nyt. Missä sä olet töissä? Nyt. Nyt. Joo.
nyt joo. Mä olen töissä myös kansainvälisessä yrityksessä. Onko sama? Part-time. Part-time. Okay. Verko. Mä olen töissä verkossa. Okei. Okay. Mutta onko sama paikka? Same place? Ei ole. Ei ole. Okei. Okay. Mut yrityk. Okei. Okay. Eri. Joo. Nyt mä olen töissä kansainvälisessä yrityksessä myös. Joo, mutta eri. Joo, se on eri työpaikka. Not same. Ei same. Ei sama. Eri. Ei sama. Eri. Joo. Kyllä, kiitos. Pieni hetki, mun on pakko nyt. I must write it. Nyt mä olen töissä. Myös kansainvälisessä. Joo. Ja anteeksi, mitä part-time on suomeksi? Osa-aikainen. Part-aikainen. Joo, part-time. I will write. Minä kirjoitan kohta. Kiitos. Joo. Myös kansainvälisessä yrityksessä, mutta se on eri, not the same, different, like eri työpaikka. Eri työpaikka. Työ, working place, työpaikka. Okei. Okay. Ihan pieni hetki, one second, please. Yes. Joo. Now I forgot. Mä unohdin. Mikä oli? Mitä mä lupasin? What I promised to write. Monika. Part-time. Joo. Mä teen osa aikaista työtä. Joo. Part-time. Osa aikaista työtä. Monika, okei? Okay. Kyllä, kiitos. Kyllä, joo. Minäkin. Joo, minäkin. Osa-aikaista. Sinäkin. Sinäkin. Joo. Sinäkin, joo. Kyllä. Minäkin, joo. Minäkin, kyllä. Minulla on vauva. Baby, joo. Ja minä teen osa-aikaista, part-time, joo. Osa-aikaista työtä, kyllä. Ja Anita? Minullakin on baby kissa. Anita? Joo. No niin. Anita, missä sinä olit? Mä olin töissä. Okay. Koulussa. Koulussa, okei. Okay. Ja nyt sinä olet töissä. Koulussa. Joo. Koulussa. Mm. Yes. Joo. So in the past, yes. Ja nyt. Nyt, okei. No. Riku, ymmärränkö oikein? Anita oli töissä koulussa ja samassa koulussa. Ja same place. Sama. Mitä? Joo. Mitä opetin ja kustannustamaan? Missä Anita oli töissä? Ennen oli
Bangialossa, Erialossa. Kirjanpiti, joo. Okei. Okay. Kaan työskentelee vankissa ennen kirjanpitijana. No sitten hän vaihtaa mun opetijana. Reason? Hän ennen oli vankissa työskentelee. What does it mean? Mitä se tarkoittaa? Pankissa. Ai pankissa, mä kuulen vankilaa. Prison. Ei, ei. No, ei, ei. Ja, se mulla on ruoka on sisällä. Joo. Anteeksi. Mä olen ei, töissä ei. Pankissa. Joo, kyllä. Pankissa. No niin. Kuinka monta vuotta, Anita, pankki? 2 vuotta. Pankissa. Joo. 5 vuotta. Joo. Mä olen töissä pankissa 5 vuotta. Joo, kyllä. Eli minä olen nyt, now, presence, joo. Okay. Just little grammar, vähän, tosi vähän. Okay. Olin jo ennen, before. Jo. Olin, ennen. Kyllä. Okay. Joo, okay. E, I, joo, olin, kyllä. Okay. Missä sinä olet nyt töissä? Nyt. Mä? Olen? Mä olen töissä koulussa. Koulussa, kyllä. Olen töissä. Joo. Olen töissä. Ai? Englanniksi. I work. Olen töissä. Kyllä. Joo, koulussa. Joo. Ja olin töissä. Ennen. Joo, ennen, kyllä. Ennen. Joo, pankissa. Okay. What is better? Kumpi on parempi paikka? Pankki, koulu? Pankissa. Pankki on parempi. Joo, kyllä. Joo, pankki on hyvä työpaikka, working place. Joo, pankki on hyvä työpaikka. Joo, koulu ei, niinkö? Ei. Joo, koulu on raskasta. Tai difficult, no, raskasta, vaikea. Joo. Stress. Mitä? Joo, kyllä. Lapset, aikuiset, joo. Kids and adults and with people it is hard. Joskus, sometimes, on raskasta tehdä töitä. Joo, kyllä. Hyvä. Paljon kiitoksia teille. Kiitos paljon tästä. Kiitos opettaja. Joo. Ja nähdään sitten ensi sunnuntaina Vimpissa. Kiitos. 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 Moi. Nähdään. Moi. Nähdään.